Kuinka laidassa sujuu, se menee varmaan päälle. Helsingin IFK vetää ensimmäisenä painiasti takasuoralla. Riikka Mäkinen lähettää kohta Nea Mattilamattoa, sitten siinä on HKB seuraavana kakkosena. Ja kuinka kävi siellä laidassa? Toivottavasti tämäkin meni hienosti. Helsingin IFK tulee siis 107, HKB 106. Viimeinen vaihto. Helsingin IFK toisena ja molemmalta radalta Espoolta vietti tässä juoksussa kolmantena. Voitto-aika vähintäänkin erinomainen.